Aloitetaan uudestaan. Hyvää iltaa, hyvä pikkujouluyleisö. Ensimmäinen ihana kravattipoika etupenkissä osassa ne oikein. Että kaikki muutkin ihanat namupalapojat osais päästä samalle linjalle, niin vielä 3. kerta. Elikkä hyvää iltaa, hyvä pikkujouluyleisö. Helvetin hyvää. Kyllä te olette kehityskelpoisia veitikoita. Ketäs te oikein ootte? Mistä päin? Levämäestä. Otan osaa. Jumalauta on annettu ihmiselle hirvittävä kohtalo. Ei se mitään. Itse olen Mäntyniemestä päin. Helsingissä Meilahdessa meillä on työsuhdeasunto siellä. Ja nyt olen Pentin kanssa vähän niin kuin pikkujouluvietossa täällä. Ja mulla sattuu olemaan tää Kavaleen tää valopoika. Hän on mun siskon tyttöystävä. Ja hän sanoi, että tulet täällä sanomaan pari sanaa, kun siellä on metsäkonepoikia ja upean näköisiä miehiä muutenkin. Eikä valehdu kyllä. Täytyy sun silmä lepää. Siinäkin istuu niin. Kyllä. Kumpi vai? Minä vai nukkumaan? Silmä täällä nukkumaan, tuollaista Adonista katsoisi. Se on Ilkka Kanerva. Onko sulla mun puhelinnumero? Joo, no hyvä. Laitat mulle tekstareita sitten ihan niinku. Mä oon pikkusen semmonen Johanna Tukiaisen näköinen, eikö totta? Pääsin tissit on huomattavasti pienemmän. Anteeksi. Hyvä huomio herroilta siinä. Kummalla nimeä? Minulla. Nähtävästi aika huono näköön. Meikäläisellä on tämmöiset lepsuttimet, ettei hän oikein. Mutta se on toisaalta tämän ikäisen naisen intojen välistä löytyy jotain, mitä nuoremmilla ei löydy. Nimittäin napa. Anteeksi, mä vähän vettä välillä. Saatanamoinen janoutu. Syötiin tossa alakerrassa se pikkujoulumenu, erittäin maukas vai suolalohti ja ties mitä. Tahkohan mulle, voin kertoa hyvät ystävät, oikein rakas paikka monessa mielessä. Mä olen ollut täällä paljon aikana 70-luvulla, kun mä olin hymytyttönä Urpolahtisen lehdissä. Ootteko nähnyt niitä? Mitenkä? Herättää korttia. Pulla tekee se. Sinusta on roimaa, apumiehet toivaa. Rannan minun metsää, apinamies. Pojan otsat haaraan, josta saisit naaraan. Oisit mulle suurin apinamies. Suurin apinamies. Minusta ihan tuntuu siltä, että minusta olisi vähän niin kuin tuntunut vähän selluliittiä pikkuhiljalle. Näyttääkö sinustakin ihan joo. Niin on. Se lähtee. Kuulepa, Petteri, minä ajattelin, että minä ruppeen kanssa käymään tiellä. Ruppeen vaan joo. Arvopa mitään. No mitään. Se meidän Erkki sanoo. Niin. Jotta meikäläisen persaksit on mukaan levitä. Ennen visti sanoo. Niin. Ihan törkeetä. Eikö se yhtään uattele? Itsellä on semmonen hirmunen maharöylykkä. Niin. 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 Minkälainen auto sinulla, Jorgo, on? Mulla on semmonen Ducat. Anteeksi, mikä on Ducat. Niin kyllä mä tiedän, että sinä olet Ducaton täällä.
siavilaisen kissan radon alla, mutta mikä se sinun auton merkki on sitten? Tukato, mut kyllä se pitäis vaihtaa. Kyllä tuo pitäis vaihtaa, se ruokottoman näköinen. Jorgo, mikä tämä muuten on? Sekö? Joo. Elää säre sitä. Ei mä tiedän sen, Se on semmonen putkileikkuri. Ei ole. Onpa. Ei ole. No? Tämä lääkärin instrumentti meillä päin on. Mitäs sillä tuommoisella? Täällä peräpukama hirtetään. Ihan totta, katso. Tämä vipputin, ottaa tämä klitoriksen kokoinen vekotin taakse ja kuin onkimaton tunkee se pukama ja sitten pyöräyttää ja naks vain. Sen voi laittaa kebab-vartaaseen. Hei tyttö, olen matkalla Alpamaan. Mennään yhdessä leipomaan. Olen matkalla Alpamaan. Ja mestarileipuri on. Mestarileipuri on. Sallin, että esittäydyn. Vanhanen Matti. Moi, mä en tajunnutkaan sinä oletteiko tätä. Mä oon ihan silleen Liisa vaan meidän kesken. Hei, mä voisin vaikka lähettää sulle jonkun tekstaras. Anna mun perustaa silleen, että mä tallennan sen tänne. Tai siis se kysymyshän sulla oli, niin mulle. Eihän täällä muita oo. Näitä on. Niin, se kysymys. Joo. Neidillä on sitä aivan upeat sääret. Ai nääpä. Tää on ihan tällaista nilsialaista persialkasuttavaa. Ei, kyllä neiti on nyt aivan turhan vaatimaton. Neidillä on sitten aivan valtavan upeat sääret. Kauheeta, kun sä oot niin fiini mies. No. Koska ne aukeaa?